Do not never despise a gradual increase. Älä koskaan halveksi tämmöistä niin kuin, osittaista niin kuin pientä lisäystä, jatkuvaa lisäystä. Jatkuvaa lisäystä. It's not the leaps that takes us there. Kyse ei ole niistä isoista loikista, jotka vie meidät sinne päämäärään. But it's the steps. Vaan se on kyse askeleista. Psalm 37:23 says, Psalmi 37 ja 23 sanoo. the steps of the righteous are ordered of the Lord. Herra vahvistaa sen miehen askeleet, jonka tie hänelle kelpaa. I'll just translate after me. Yes. Vanhurskaan askeleet ovat Herran niin kuin sanelemat. It's the steps of the righteous, Vanhurskaan askeleet, not the leaps. ei niin kuin loikat. And as a faith people, Ja uskon ihmisinä, sometimes we want those leaps of faith joskus me halutaan näitä uskon loikkia, because it is the quickening. koska se on se nopeutus. But it's not very mature Christian way of looking at things. Mutta se ei ole niin kuin semmoinen kypsä kristitty, joka katsoo asioita näin. Because faith is not some hocus pocus. Koska usko ei ole hokkuspokkusta. You know, my life is a mess, can you lay hands on me, and then I believe everything will work out. Jos mun elämä on sotku, voitko laskea kädet päälleni ja sitten uskon, että kaikki järjestyy heti. Doesn't really work like that. Se ei oikeastaan toimi niin. You know, so it's the steps that takes you there. Joten ne on ne askeleet, jotka vie sut sinne päämäärään. Steps of the righteous are ordered of the Lord. Herra määrää vanhurskaan askeleet. Romans 1:17 says Roomalaiskirja 1:17 sanoo, that just shall live by faith. että vanhurskas on elävä uskosta. It means that living by faith, Tarkoittaa, että uskosta eläminen, it's not magic. se ei ole taikatemppu. You know, it's not scratching a lottery ticket and whoo. Se ei ole niin kuin lottoarvan raaputtamista ja sitten But it's yhtäkkiä, living by faith. vaan se on uskosta elämistä. It's a life, living. Se on elämä. So it's every day Joten se on joka päivä. you are living by faith. Elät uskosta. Every step you take, Jokainen every askel, breath you are take, jokainen henkäys it's a living by faith. on uskossa elämistä. So righteous Joten vanhurskas shall live by faith. elää uskosta. So we should be living the faith life. Joten meidän tulisi elää uskon elämää. Amen. Amen. Also, Romans, come here, maybe it stops echoing a little bit more. Romans 12:3 says that each one is given a measure of faith. Roomalaiskirja 12:3 sanoo, että jokaiselle on annettu uskon määrä. So when you grow in faith, Kun kasvat uskossa, it is like growing in a natural. niin se on sama kuin kasvaisit luonnollisesti. When you just got born again, Kun synnyit juuri uudesti, your faith is not very big. uskosi ei ole vielä hirveän suuri sillä. And then you need to grow it and grow it and grow it. Ja sitten sun tarvitsee kasvattaa ja kasvattaa sitä. So faith is not foolishness or presumption. Joten usko ei ole tämmöistä niin kuin typeryyttä tai olettamuksia. Foolishness means Typeryys tarkoittaa it's irrational, niin kuin tämmöistä epärationaalista, senseless, niin kuin järjetöntä, and really folly. You know, just stupid. niin kuin typerää. You know. So what would be foolishness? Joten mikä olisi tämmöistä niin kuin älyttömyyttä, typeryyttä? That would be that I believe God for a spouse, but I'm not going to talk to anybody. Se olisi esimerkiksi se, että uskon Jumalalta puolisoa, mutta en puhu kenellekään. That is not faith. Se ei ole uskoa, That is simply foolishness. se on vain typeryyttä. You catch me? Saatko kiinni tästä? You know, some of these things that people do in the circles of faith. You know, Näin ihmiset joskus ajattelee uskon ympyröissä. one thing would be I'm living by faith. Yksi olisi silleen, että elän uskosta käsin. Means I'm not working. Tarkoittaa, että en käy töissä. And I'm believing God to take care of me. Uskon, että Jumala pitää minusta huolen. But you are not living by faith. Mutta et elä silloin uskosta. You constantly out of money. Olet koko ajan rahat lopussa. You are in debt and you're trying to get other people to give you stuff. Ja elät veloissa ja yrität saada, että muut ihmiset antaa You sulle go for free asioita. food and Menet you know, ilmaisen ruoan perään. I saw your car broke down. Can I have your old car? Ja auto meni rikki, voinko saada sinun vanhan autosi? You're not living by faith. Et silloin elä uskosta. That is just foolishness. Se on vain typeryyttä. You know, if you have no way, no income, Jos sulla ei ole tuloja,
then there is no money. niin ei ole rahaa. All right? Wow, it got quiet on Tuli that one. hiljaista. I should have more carefully picked my words. Just You know, varmaan I valita sanat vähän guess I tarkemmin. didn't explain it really. I thought it's just an easy example, but Tämä oli vain helppo you know, esimerkki. everybody understood the marriage example. Kaikki ymmärsi avioliittoesimerkin. I'm believing God for a husband, Uskon aviomiestä, but I Jumalalta, don't talk to anybody. mutta I en just puhu sit at home. kenellekään, istun vain You kotona. know, that is foolishness. Se on typeryyttä. But in the same way, Mutta samalla if you tavoin, have no way Jos sulla ei ole mitään for the tapaa income to come to you, saada tuloja you are just itsellesi, sitting at home istut vaan kotona, with the idle hands. laiskoilla käsillä, That is not faith. niin se ei ole uskoa, That is vaan foolishness. se on You typeryyttä. have to put your hands to Sun something tarvii laittaa kätesi johonkin, so that the money can come, jotta raha voi tulla provision can come. ja jotta tulot voi tulla. That is not faith. Ei ole uskoa, That is foolishness. vaan on typeryyttä. Well, presumption. No sitten tämä niin kuin, olettamus. Presumption is kind of an arrogant assumption. Tämä on tämmöinen niin kuin röyhkeä olettamus You know? suomennettuna. Do you know that assumption is like a rottenness in the bones? Ja olettamus on semmoinen vähän niin kuin mätä luissa. Luulevaisuus on kuin mätäluissa. Luulevaisuus mätä, on kuin You know, mätä we luissa. always should, stay away from being assumptuous or something. You know? Ja pysyy aina erossa tästä niin kuin Well, I luulevaisuudesta. thought, well, I thought, well, I thought. Se on sitä, you know, no, well, mä ajattelin, don't mä ajattelin. think, find out facts. Älä before vain you ajattele, miten joku react, asia, vaan selvitä you ne know. asiat, miten ne oikeasti on. Yeah, so stay with assumption, but being presumptuous is even like it's an arrogant attitude assumption Joten luulevaisuus on itse asiassa tämmöinen niin kuin ylpeä asenne, that is not based on truth. joka ei perustu totuuteen. So you are just, so you can be presumptuously thinking that I'm getting married Voit esimerkiksi olettaa näin, että no mä menen naimisiin, and it doesn't require any work ja se ei vaadi mitään työtä, because, we love each other. koska rakastamme And toisiaan. we just talk about everything and we agree on everything. Ja puhumme vaan kaikesta ja olemme sopimuksessa kaikesta. Ja, That is presumptuous. niin se on tämmöistä luulevaisuutta, tämmöistä olettamusta, That is not faith. joka ei ole You uskoa. are not a great man of faith, Et ole a silloin great suuri woman of faith. Jumalan uskon You nainen, are being presumptuous. vaan olet tämmöinen olettavainen. Your assumption is not based on truth. Ja sun olettamus ei perustu You know totuuteen. nothing about the differences between men and women. Jos et tiedä mitään miehen ja naisten You probably eroista, know nothing about communication in general et ehkä tiedä mitään or different kommunikaatiosta personality types. tai eri So persoonallisuustyypeistä. it's an assumption based on not truth. Joten se on tämmöinen olettamus, joka ei perustu totuuteen. Presumption is not faith. Olettamus ei ole uskoa, Faith is based on absolute truth. vaan usko perustuu täyteen totuuteen, Okay? absoluuttiseen. And faith is not foolishness. Usko ei ole typeryyttä Faith is not presumptuous. ja usko ei ole tämmöistä olettamusta, But faith is absolutely based on truth. vaan usko perustuu And it täysin knows. totuuteen. No? And one presumptuous thing, Yksi tämmöinen niin kuin olettamusasia, presumptuous sentence is to say that, yeah, we're going to have a baby, but it's not going to change our life at all. on sanoa näin, että joo, meille tulee vauva, mutta se ei tule muuttaa meidän elämää yhtään We're mitenkään. going to be going the same way as before, and Tehdään samalla tavalla asiat kuin aiemminkin. and the baby cannot have, any changing in that. Ja usko, tai siis vauva ei saa saada mitään muutosta Again, siihen that's aikaan. the same way presumptuous as the marriage example that I gave. Samalla tavalla tämmöinen olettamus kuin tässä avioliittoesimerkissä. And then we can be presumptuous in many, financial things. Me voidaan olla tämmöisiä luulevaisia, olettavaisia monissa talouden asioissa. You can, for example, have a car Voi olla, että sulla on auto, that always breaks down. joka aina hajoaa. You're always having a bad cars, Aina sulla on niinku huonoja autoja, but you are in a faith but you believe that I will not take debt. mutta sä oot siinä uskossa, että ajattelet, että okei, mä en ota lainaa, That God will give me a brand new car. että Jumala antaa mulle täysin uuden auton. So you refuse to loan, Joten kieltäydyt ottamasta velkaa, but instead you are driving a car that constantly breaks down. mutta sen sijaan ajat autolla, joka jatkuvasti menee rikki. And you drive many cars that constantly break Ja down. ajat monia autoja, jotka koko ajan menee So if rikki. you would actually count the amount of money, Joten jos sä itse asiassa laskisit sen rahasumman, if you had the truth,
Että you jos know, olisi se not just totuus, presumption. ei vaan olettamus. If you would actually count the money that you have wasted on those bad cars, Jos sä laskisit ne rahat, mitkä sulla on kulunut niihin huonoihin autoihin, and the energy and the stress and everything else Ja it sen has cost you, energian ja stressin, kaiken mitä se on in maksanut your sulle job because you're not reliable, and, työssäsi, koska et ole luotettava and in your relationships, ja ihmissuhteissasi. it would have been better for you Olisi ollut parempi sinulle to be paying that loan maksaa sitä lainaa and have a reliable transport. ja että sulla on luotettava kulkuneuvo. This is my opinion. Tämä on minun mielipiteeni. You know, if you want to hold on to your faith that I am not borrowing because I'm the man of faith and God is going to give me a brand new Cadillac, Et jos sä haluat pitää kiinni siitä, että mä en tule ottamaan lainaa, vaan mä uskon Jumalalta, että hän antaa mulle uuden I Cadillacin. have the picture in my refrigerator. Ja mulla on se kuva mun I've been jääkaapin ovessa. declaring this for 10 Ja years. tähän mä oon nyt säästänyt 10 But vuotta. meanwhile, I have been wasting thousands Ja samalla mä oon tuhlannut tuhansia for the bad cars näihin and huonoihin fixing them. autoihin ja korjaten You niitä. know, you are a little bit presumptuous. Niin olet ehkä hieman luulevainen You don't silloin. really have your facts together. Sulla ei ole silloin niitä You faktoja are näin not tässä. basing your decisions on the truth. Etkä perusta sun niitä päätöksiä totuuksiin. Okay? Okay. So, steps of the righteous man are orders of the Lord. Joten Herra ohjaa vanhurskoon askeleet. A righteous is lived by faith. Ja vanhurskos elää uskosta. It's a life of faith. Se on uskon elämä. And we should not, this was the message, we should never despise the gradual increase. Ja meidän ei tulisi koskaan halveksia tämmöistä niin kuin jatkuvaa lisäystä. Amen? Gradual. Asteittainen lisäys. I looked at the list of the things that I was believing for the year 23. Mä katsoin sitä listaa asioista, joita uskoin vuodelle 2023. Just on Wednesday night, I went to my notes and I started like scrolling up, Keskiviikkoiltana kävin muistinpanoja läpi ja aloin nyt sitten like my scrollata notes app in my phone. Who mun has that? You know? Notes-appia And I puhelimesta. started scrolling it up, Ja aloin sitten niin kuin rullata sitä. and I remember, I'm sure there was a list Ja olin sieltä, että täällä on varmasti lista. that I was listening to Pastor Rodney Että mä kuuntelin pastori Rodnia on a new year uutena vuotena. and doing everybody writing down of what they're believing for the year 23. Ja kirjoitin kaiken sitten, mitä 2023 vuodelle And I uskotaan. quickly wrote down Ja kirjoitin nopeasti things, and when he declared, I asiat, received it. kun hän julisti niitä ja mä otin sen vastaan. And I was like, I'm sure there was some kind of a list. I do remember kind of doing it. Ja mä muistan, että mä tein jonkinlaisen listan, että pakko on olla olemassa joku I mean, lista. this was a very quick thing. I was like literally listening to the service and oh, now it's coming, I need to participate. And Tämä I oli hyvin quickly tämmöinen wrote nopea down asia, something. kuuntelin kokousta ja olin se, että hei nyt mun tarvii But osallistua. it's a tähän. familiar concept. That's what I do every year. Mutta on, mitä You mä know, teen joka I've vuosi. done it many years. It works for me. Ja tämä toimii mulle, tämä And we on do hyvä. it even in this church. Ja jopa tässä We have seurakunnassa me had the tehdään. time of prayer and fasting in November. Meillä on marraskuussa tämä rukouksen ja paaston aika. And we always prepare for ourselves for the 24. Ja aina sitten Which valmistamme itsemme is, seuraavaan I'm going to vuoteen. tell you a secret beforehand. Kerron salaisuuden. 24 is going to be year for more. 24 vuosi tulee olemaan enenemisen vuosi. Okay? And do not despise Ja the älä gradual halveksi increase. sitä asteittaista lisäystä. It's going to be just more. Se tulee olemaan enemmän. You know, it's just going to be more. Tulee olemaan All enemmän. right? That's going to be 24. Anyway, so 2024. in November, we always take time, we pray. Marraskuussa me You rukoillaan know, aina. then we have a list. Sitten meillä on listat. You know, and when we have a New Year's crossover Ja service, kun meillä on uuden vuoden tämä then kokous, we declare those things. niin me julistetaan ne And we asiat. believe those things. Ja me uskotaan And we nämä. receive them in faith. Ja me otetaan ne uskossa vastaan. So on Wednesday, Joten when I keskiviikkona, was preparing for this night, kun mä valmistauduin tähän iltaan, I started scrolling up. I'm sure there was a list. I'm sure there was ja a aloin list. etsiä sitä listaa, And when I looked at the list, ja kun mä katsoin sitä listaa, you know, everything has come to pass. niin kaikki oli tullut toteen. Everything has come to pass. this Kaikki year. oli tullut toteen. Hallelujah. Yeah, you can give praise. So we never despise the gradual increase. Joten älä koskaan halveksi sitä asteittaista lisäystä. Never despise the gradual increase. Älä koskaan halveksi asteittaista Because lisäystä. whatever I put down, Koska mitä tahansa whatever laittaa I was ylös, believing God for, mitä tahansa uskoin Jumalalta, it all came to pass. niin se kaikki tuli I toteen. wasn't really even paying attention. I just went back to check now. Mä en edes niinku kiinnittänyt siihen huomiota, mutta menin nyt So hey, tarkistamaan. yay, yay. Psalm 155, verse 19. Psalmista 55 ja 19. The Lord shall increase you more and more. Herra lisätköön teitä enemmän ja enemmän.
So it's a progressive increase, Joten se on tämmöinen progressiivinen lisäys. not a sudden. Ei yhtäkkinen. Lord shall increase you more and more, you and your children. Herra tulee lisäämään teitä enemmän, teitä ja teidän lapsianne. I'm telling you, whatever steps you've taken this year, Kerro mitä tahansa askeleita otat tänä vuonna, whatever year has been this year, mitä tahansa on ollut tänä vuonna, next year ensi vuonna it's gonna be more. tulee olemaan enemmän. Amen. Maybe it was a baby step Ehkä oli tämmöinen pieni with your askel, child, vaikka but lapsi, next year it's gonna be better. mutta seuraava vuosi tulee More. olemaan enemmän. Amen. Amen. Never despise the gradual Älä koskaan increase. halveksi asteittaista lisäystä. Okay? Amen. Maybe you took steps in your marriage. Ehkä otit askeleita avioliitossa. Maybe you took steps in just other things in your house. Ehkä otit askeleita niin kuin liittyen kotiisi. Never despise the gradual Niin increase. älä koskaan halveksi sitä asteittaista lisäystä. Lord shall increase you more and more. Herra lisää sinua enemmän ja Gradually. enemmän. Asteittain. You and your children. Sinua ja lapsiasi. If we don't believe this, Jos emme usko tätä, if we despise jos halveksimme the day, the gradual increase, sitä asteittaista lisäystä, then we can quit. niin sitten voimme lopettaa, luovuttaa. And that's not okay. Ja se ei ole ok. Right? Eikö niin? Because in 5 years you could have been so, much. Because there's no other way. Koska 5 vuodessa olisi voinut olla niin paljon There pidemmällä. is no other Ja way. ei ole muuta Because tietä. faith is not a hocus pocus thing. Koska usko ei ole It's not hokkus that, pokkus asia. it didn't work for me in this church, I go to other church. Se ei toiminut mulle täällä kirkossa, niin mä menen toiseen it's not that I'll seurakuntaan. find myself another prophet. Ei ole se, no mä löydän itselleni find toisen myself profeetan, toisen place to, put my tithes. paikan, mihin laittaa kymmenykseni. No. Ei. You gotta grow. Sun tulee It's kasvaa. about the measure of faith Se on se in uskon you. määrä sinussa, Right? eikö niin? Never despise the day of gradual increase. Älä koskaan halveksi asteittaista lisäystä. Ezekiel 36:11. Ezekiel 36 ja 11. I will do better to you than you beginnings. Teen sinulle paremmin kuin alussa. I will do better to you than your beginnings. Teen sinulle paremmin kuin silloin alussa. Psalm 107:28. Psalmi 107 ja jae 38. 28. He blessed them and they prospered greatly. Hän siunasi heitä ja he lisääntyivät suuresti. Hallelujah. Hebrews 3:13. Hebrealaiskirje 6 ja 13. After he patiently endured, he obtained the promise. Ja kärsivällisesti odotettuaan sai hän, mitä luvattu oli. Amen. Hallelujah. Halleluja. Who has taken some steps this year? Kuka on ottanut askeleita tänä vuonna? Hallelujah. I know some you are. Tiedän, että osa teistä on. Because I have seen your gradual increase. Koska mä oon nähnyt teidän asteittaisen lisäyksen. Victorious woman. Voitokkaat naiset. We've done this for 8 years. Ollaan tehty tätä 8 vuotta. Amen. And yeah, it's gradual. Ja se on asteittainen. Yeah. So I just want to encourage you. Joten haluan vaan rohkaista sinua. Don't despise Niin älä halveksi the gradual increase. sitä asteittaista lisäystä. The Lord shall increase you more and more. Herra lisää sinua enemmän ja enemmän. And it's the steps, Ja se on ne askeleet, not the leaps. ei ne loikat. Don't be foolish. Älä ole typerä Don't be presumptuous. ja älä ole niin kuin luulevainen. You know you need to do the work. Tiedät, että sun tarvitsee tehdä työtä. Amen. Amen. You apply the word of God, Laitat Jumalan sanan work käytäntöön it, ja laitat sen työhön. and then it works. Silloin se toimii.